sen matkan päässä tässä näin. Se on nyt. Ase. Vittu, kyllä. Stanni vaan. Vittu, toi oli nätti. A frag should do. Kas. Mä puskee vittu. Mene hermo. That guy's still nice. There. Oh, nice. Nice. The position there now. I left. Näettekö se, missä tuota jengi on? Aivan. Ammu sitä! Ammu sitä, Magne! Tavasta! Ai vittu! Ota irti ja pleitsaa meidän vittu. Siin. Hyvä. Ohohoho! Oho! No se oli nätti killi se. Kiitos. Ei vittu, fire sale. Siinä se kaveri tulee. Oi, nyt oli kaunis. Nyt. Missä on? Hyvä! No niin. Mitä siellä tapahtuu? Aa, pistä termali päälle. Tossa! Pulla! Under heavy rain here. Okei, takana. Takana. Ah, sä heitit pressiä vähän päälle. Mä tapoin sen sinne, Tuu pois. Ai vittu, se meni taas tuohon toi loukiska tuolta. Keto. Mä käyn hoitaa tuon kaverin. Onko se siinä muurella? Räkki. Siinä on kaksi. Vaikki. Hoitelit sä niit molemmin, jumalau. Vaikki valta sopii.